me perässä. Älkää meikö niin lujaa. Joo. Nyt pitää olla vaan tarkkaan. Melko. Yes. Pitäisikö koittaa sit toisen kanssa? Vittu tää näyttää hyvältä. Joo, näytä Markku valoa siihen Murmanskiin. Nyt on hyvä. Perillä. Varmaankaan ne jättää aukkupeitteet päällössä. Mikko teki taidetta. Joo. Tää on vähän niinku tää, kato, tuli täällä loimaa. Tää niinku päädyskuva.